Kansa ilman muistia on kansa ilman historiaa. Petteri Leino, toimitte puolustusministeri Jussi Niinistön erityisavustajana vuodesta 2015 vuoteen 2019. Tuona aikana ehkä hallinnonalallanne suurin kohu, joka sinne sattui, tämmöinen oikein seiskatason skandaali liittyi Arto Rätyyn ja kansliapäällikkönimitykseen, jossa hänet sitten korvasi, voi sanoa, tai virkasuhdehan oli katkolla, niin tuo Jukka Juusti. Mistä tässä tapauksessa oikein oli kysymys? Näit se aika läheltä. Näin hyvin läheltä sen ja asiahan on kyllä käsitelty silloin tuoreeltaan ja myös sitten historiankirjoissa sinäkin tuossa mainiossa omassa kirjassasi niin kuvaat prosessin hyvin ja tuossa sinunkin kirjassa niin vähän sitten on myös se näkökulma esillä, että tässä Arto Rädyn syrjäyttämisessä oli kyse hänen NATO-kannastaan, positiivisesta NATO-kannastaan. Tämä on se niin kuin, näkemys, jota julkisesti ylläpidetään. Kyse ei ollut millään tavalla Arto Rädyn NATO-kannasta. Tai ainakaan positiivista sellaisesta. Se ei niin kuin liittynyt siihen kansliapäällikkövalintaan millään tavalla. Täytyy muistaa, että meillä kansliapäällikkyydet ovat 5-vuotisia määräaikaisia pestejä. Ja siinä vaiheessa, kun se 5 vuotta tulee täyteen tai lähestyy niin aloitetaan valintaprosessi, eikä ole ollenkaan itsestäänselvyys, että edeltävä kansliapäällikkö saa jatkonsa. Esimerkiksi nyt, kun sisäasiainministeriössä on kansliapäällikkövalinta, niin Kirsi Pimiä hän ymmärsi, että ei kannata edes hakea sitä tehtävää. Silloin 15 kesällä tiedettiin, että Arto Rädyn kansliapäällikkyyskausi päättyy vuoden lopussa ja kun sitten hakuprosessi käynnistettiin, niin hakijoita oli 2. Eli edeltävä kansliapäällikkö ja saman ministeriön 1 osastopäällikkö eli Jukka Juusti. Ja mä uskon, että ja oikeastaan tiedän, että Jussi Niinistöllä oli 3 sellaista isoa juttua siinä, mikä niin kuin ratkaisi tämän. Ensimmäinen oli se, että kun ministeri aloittaa 4-vuotiskautta, mahdollista 4-vuotiskautta, ja hänelle mahdollistuu heti siinä alussa tehdä iso hallintoremontti omassa ministeriössään. Eli kun vaihdat kansliapäällikköä, johon nousee 1 osastopäälliköistä, pääset kierrättämään myös osastopäällikköä. Ja meillähän oli semmoinen vielä niin kuin onnellinen tilanne, että puolustuspoliittisen yksikön johtaja, kenraali Tarvainen, nykyinen puolustusministeriön kansliapäällikkö, niin lähti Brysseliin. Ja näin ollen sieltä vapautui paikka. Eli Jussille mahdollistui se, että hän pystyi koko ministeriön ylimmän johdon pyöräyttämään uusilla ihmisillä. Ainoastaan yhden osaston niin ylijohtaja jäi entiselleen. Ja tämähän mahdollisti sitten sen, että sä pystyt tekemään mieleistäsi politiikkaa. Sinne ei jää vanhoja kantoja kaskeen. Ja tässä tullaan siihen toiseen asiaan, että siinä heti meidän hallituskauden alussa oli tämä Sarviniemen tapaus, jossa niin venäläiset oli ostamassa Taipalsaarelta puolustusvoimien harjoitusalueen vierestä lomakiinteistöä ja se oli jo itse asiassa niin käsittääkseni se kauppakin aika pitkällä tai näin annettiin ymmärtää ja Jussi päätti sitten, että valtio käyttää tässä niin pakkolunastusta ja kansliapäällikkö oli eri mieltä ja meni vielä sitten niin Mikkelissä antaa medialle haastattelu, jossa hän moitti ministeriä ja sanoi, että tämä pakkolunastus ei ole mahdollinen. No itse asiassa se pakkolunastus ei koskaan toteutunut, koska ne
omistajat myi sitten lopulta sen huomattavasti pienemmällä hinnalla, mitä siitä valtiolta pyydettiin 10%. Ja sitten kolmas asia siinä oli se, että kun nämä kaksi ehdokasta, jotka oli tuota kansliapäällikkyyttä hakenut, niin heillä oli haastattelut ja niitä haastatteluja varten ennakkotehtävät. Ja mä toimin näissä haastatteluissa kirjurina ja täytyy kyllä sanoa, että Arto Räty ei ollut valmistautunut siihen haastatteluun ollenkaan. Että jos ministeri kysyy, että miten olet ajatellut, että tämä vaikka nyt hävittäjähankinta viedään tässä Sipilän hallituskaudella läpi. No kuule, ei sun sitä tarvitse miettiä, että meillä on täällä ministeriössä virkamiehet, jotka kyllä hoitaa tämän asian. Ja sitten kun toinen ehdokas on taas silleen, että hänellä on valmiiksi mietittynä kolme vaihtoehtoista niin kuin mallia, miten sitä viedään. Ja kun joka 10 kysymyksessä, niin toinen ottaa vähän silleen, että joo, kyllä nämä asiat hoituu. Ja toinen on silleen, että se on valmiiksi miettinyt. Niin mä uskon, että tällaiset asiat oli ne, mitkä lopun perin sitten kääntyivät Juustin puoleen. Ja se ei ollut helppo päätös Jussille, koska tiedettiin, että siitä alkaa paskamyrsky. Ja se paskamyrskyhän vaan oikeastaan sitten kasvoi sen tunnetun A-studio-lähetyksen jälkeen, että lähdenkö pois. Ja se oli kyllä vähän virhe mennä siihen A-studioon. Vai oliko virhe olla lähtemättä pois? Olisiko se pitänyt se parin jälkeen jo lähteä? No joo, siis siinä tietysti oli se hankala tilanne, että Johanna Vesikallio on Jussin vaimon hyvä ystävä, toimittaja. Meillä oli ollut niinku rankka päivä. Me oli lähdetty aamulla 6 Turkuun Merivoimien esikuntaan tutustuun. Ja nyt se voi jo sanoa, että siihen reissuun liittyi semmoinen 2 tunnin kierros tuolla Airistolla. Käytiin katsomassa eräs lomakiinteistöalueineen ja sillä reissulla meille niin kuin valkeni, että täällä on kyllä niin paikka, josta voidaan pistää Suomen sydämeen ja lopun perin oltiin sitten 6-7 aikaa Helsingissä ja sitten tämmöisen 12-tuntisen turneen jälkeen niin ei pitäisi mennä kyllä enää A-studioon grillattavaksi, vaikka oli sovittu, että tästä kansliapäällikkyysasiasta ei keskustella ja sitten kun sillä aloitetaan, niin tunnen sen verran hyvin entisen esimieheni, että se oli kyllä hilkulla, että hän ei lähtenyt. Mutta mä tiedän, että hän on myöskin hyvin huumorintajuinen henkilö ja mun täytyy sanoa, että näin niin kuin poliittista historiaa harrastavana, niin musta olisi ollut hirveän hieno nähdä pitkästä aikaa ihan niin kuin rehellinen, teatraalinen ulosmarssi. Se oli varmaan nanosekunnista kiinni, että Harri Holkerihan tämän teki ihan etukäteen suunnitellusti tosin aikanaan. Joo. Tätä ei ollut etukäteen suunniteltu, sen tiedän. Mutta joo, ja sitten siinä tietysti niin kuin hävittiin se mediapeli, että säkin taidat tuossa kirjassasi niin siteerata Suomen Kuvalehteä, ja jos oikein muistan, niin se oli Pekka Ervastin kirjoitus siinä Suomen Kuvalehdessä. No mehän tiedettiin, että taas Pekka Ervasti ja Arto Räty oli hyviä kavereita, ja samoin niin kuin sitten toimittaja Berner, joka kirjoitti Helsingin Sanomiin iso henkilöartikkelin Arto Rädystä ja siinä tietysti oli se, että toimittaja isä oli Arton kadettikaveri ja he oli perhetuttuja. Nämä on tietysti asioita, jotka sitten jää sinne kansakunnan muistiin, mutta eihän Arto Rädylle huonosti käynyt. Että kun hän vapautui tuolta puolustushallinnosta, niin hetken päästä hän löysi itsensä sitten Fortumin yhteiskunnan. Venäläisten kanssa energiabisnessä tekemään siitä NATO-myönteinen mies. Mikä sen parempi. Oliko Rädyllä muuten mitään roolia tässä, kun Ottawan sopimuksesta on puhuttu niin paljon viime aikoina? No käsittääkseni Räty ei ollut missään vaiheessa innokkaasti ajamassa sitä linjaa, että Suomen pitäisi irtautua Ottawan sopimuksesta. Mulla on tähän Ottawan sopimukseen sellainen tausta, että ikäiseni upseerit silloin 2000-luvun alussa
kun Matti Vanhasen ensimmäinen hallitus päätti aloittaa tämän prosessin. Tämähän on siinä mielessä hauskaa, että kun Tarja Halonen tulee tasavallan presidentiksi, vaikka hän oli ulkoministerinä ajanut tätä, niin Lipposen kumpikaan hallitus ei korvaansa lotkauttanut Ottawan sopimukselle. Mutta kun Vanhasen hallitus aloittaa ja Seppo Kääriäisestä tulee sen alkuvaiheiden jälkeen puolustusministeri, niin Seppo Kääriäisen niin kuin puolustusministerikaudella annettiin puolustusvoimille tehtävä laskea, mitä maksaa Ottawan sopimukseen liittyminen ja mä tiedän, että ne nuoret YE-majurit ja everstiluutnantit nosti ensimmäisenä kädet pystyyn ja sanoi, että ei tälle ole hintaa. No joku hintalappu pitää saada. Ensimmäinen haarukka oli 2,5–5 miljardia, jolloin esimiehet sanoivat, että aivan liikaa. Tätä pitää pudottaa. Ja mulle on kerrottu, että se ensimmäinen lappu, jonka kanssa mentiin puolustusministeriöön, oli 1,2 miljardia. No siellä niin ministeri, että aivan liikaa, että kyllä tätä pitää niin kuin pudottaa ja se putosi 600 miljoonaa. Ja sitten kun puolustusministeri menee hallituksen kanssa neuvottelemaan, niin on tämä 600 miljoonaa ihan liikaa ja se putosi siihen 300 miljoonaa, joka jäi sitten niin kuin lopulliseksi, että 300 miljoonalla te voitte sitten hankkia korvaavia välineitä. No mitä ne korvaavat välineet on, mitä on hankittu? No okei, siellä on raskaat raketiheittimet. Montako miinaa ne korvaa? Ei ainuttakaan, koska ne on ylijohdon käytössä olevaa asejärjestelmää. Tosi tehokkaita kyllä, ei siinä mitään ja onneksi ne on vihdoin ja viimein käytössä. Sitten on hankittu valonvahvistimia ja droneja ja et cetera. Ne olisi varmaan hankittu muutenkin. Et meiltä edelleen puuttuu se todellinen korvaava asejärjestelmä, millä se miinakauhu korvataan. Ja kyllä tässä niin kuin näkyy se, että ainoastaan Venäjän etu on se, että Suomi kuuluu Ottawan sopimukseen. Mä en ymmärrä, mikä etu Suomelle on siitä, että me kuulutaan Ottawan sopimukseen. Suurlähettiläs Mikko Hautala kirjoitti tällä viikolla ilmestyneessä Suomen Kuvalehdessä hyvin, että tässä vaiheessa maailmantilannetta, niin maailmalla ymmärrettäisiin kyllä ihan täysin, että Suomi irtaantuu Ottawan sopimuksesta, eikä meitä hirtettäisi sen takia. Ymmärrettäisikö myöskin Ahvenanmaan demilitarisaation purka? Mä uskon, että kyllä. Että se, että Ahvenanmaan demilitarisointi, niin tällä hetkellä se palvelee vain ja ainoastaan Venäjän etuja. Ja kyllä se, että vaikka meillä on kuinka hyvät suunnitelmat Ruotsin kanssa, vaikka meillä on harjoitetut joukot, niin se, joka ensimmäisenä niillä kivillä on, niin kyllä sen sieltä ajaminen pois on tosi vaikeaa. Joka ikinen kamppailulla harrastanut tietää, että se, että jos pystyt oikeassa kohdassa tekemään ensi-iskun, niin se voi olla sitten siinä. Siinä Ahvenanmaan kysymyksessä on tietysti siis se, että ahvenanmaalaiset itse on hyvin jakautuneita tässä asiassa. Ja se Venäjän vaikutus siellä Ahvenanmaalla, joka on jatkunut vuosikymmeniä tämän Rauhaninstituutin toimesta, niin se kyllä on hyvin saanut maaperää siellä ahvenanmaalaisten parissa. Mutta toki mekin käytiin 2018 Ahvenanmaalla ja kyllä siellä maapäivien johdossa niin ihmiset sanoivat, että heidän näkemyksensä muuttui Krimin miehityksen jälkeen. Siellä taitaa olla aika paljon myöskin ihmisillä aseita ihan niin kuin varastoissa. Kyllä siellä on aktiivista reserviläistoimintaa nykyään. Et se varsinainen merivartiosto yksi joukkuehan on pieni. Ja se on selvä, että sillä sitä saariryhmää ei kyllä niin Venäjän erikoisjoukkoja vastaan puolusteta, että tarvitaan vähän enemmän. Onko se nyt sitten sillä tavalla, että kun Ruotsi vahvistaa Gotlannin puolustusta, niin se Ahvenanmaa on sitten se todennäköisin
Niin, sitä on vaikea sanoa, mikä Kremlin ikkunasta näyttää sitten houkuttelevalta vaihtoehdolta, että kyllähän siellä lasketaan sitten se, että mikä on se heikkoin kohta, jos tarvii niin kuin Itämerellä saada hämmennystä aikaiseksi. Ja onhan tuossa niin kuin muitakin alueita Itämerellä kuin Ahvenanmaa, millä sä pystyt niin häiritsemään liikennettä ja meidän huoltovarmuutta ja niin poispäin. Että toki siinä on nyt se hyvä puoli, kun Suomi ja Ruotsi on Natossa, niin valtaosa Itämerestä on NATO-merta. Ja mä en kyllä näe sitä skenaarioa, että tässä tilanteessa Venäjä hyökkää NATO-maan kimppuun, koska se, että niillä on muitakin sellaisia kuritettavia. Että onneksi me silloin 2022 niin laitettiin nopeasti jäsenyysprosessi käyntiin ja saatiin itsemme NATOon. Eli voi vanhaa taistolaislaulua mukailla, että on Itämeri, Natonmeri, tyven suojainen. Kyllä. Kiitos haastattelusta, Petteri Leino. Ja Patreonin puolella keskustellaan vähän Suomen historian myyteistä.